Jos joku painaa dislikeä tälle videolle sen takia, koska tää ei oo flirttistori, niin mulla on sille yksi asia. Haista vittu! Tervetuloa peliin! Kiitos. Nimeni on Josefina. Me tiedämme sen. Napsauta painiketta uusi peli, niin voidaan aloittaa peli. Ehti kun sanot mun puhua. Elikäs Undermaniaa toi minulle tämmösen hienon peli, joten pelataanpa sitä nyt. Kattokaa tonne, siellä menee joku hieno venäläinen susi tulee tänne Suomeen ja sit se tuhoaa meidät kaikki. Tuolla joku hirviö tuo tai piraatteja. Mikä he akeetaan? Just toi, just se, just se. Miks tuolla on paskaa vedessä? No, ihan sama nää Twitter-linnut, miks tää haluaa, että se piirretään niinku yks niistä ranskalaisista muista. En tiedä, tää näyttää thumbs upia. Toinen, että on niinku valmiina iskeä Tom Boorin kimppuja, toi ihan sairasta. Ja miks tossa on alieni, toi ihan sairasta. Ja tän pelin nimi on Maapallolla on kuumetta. Bieber kuumetta. Viidakko kuumetta? Okei, okay, mennään kattoo. Ennen kuin aloitetaan, tai muuten, kuka se mua? Nimesi. Mitä? Mikä nimesi on? Haluut sä mun henkilötunnuksen ja kotiosoitteenkin vielä? Näppäimistön kirjainten avulla. Okay. Kun olet kirjoittanut koko nimesi, sinun on painittava OK-painiketta. Ja sä haluut mun koko nimen vittu, okei. Okay. Ei mun koko nimeltä vaan tänä, ei voi vitsi. Okei. Okay. Ok. Onpa siisti nimi. Nyt Litz. Niin, että muistat mitä peliä olet pelaamassa. Voit selailla kuvia napsauttamalla niiden molemmilla puolilla olevia nuolia. Täällä puolella ei oo, valehtelit minulle, nainen. Ja näet joku Litz, tossa ois Andelle sopiva. Vittu, kun tällä peliä otetaan vaan toi. Okei. Okay. Valitse nyt, miten vaikeaa pelistä haluat. No ykkönen, koska... pelataan vaikeusasteella yksi. Viime kerran oli ihan perseestä. Tämä on sinun pelisi, johon voit aina palata. Kun seuraavan kerran haluat pelata sitä, voit aloittaa napsauttamalla kuvaa. Asia selvä. Sitten aloitetaan. Tai kuten Sakke olisi sanonut... Kuka on Sakke? Mentiin. Miks tää luonti tuisku? Yhdenä päivänä Josefina sai vieraakseen ystävän, jonka hän oli tavannut aiemmalla seikkailullaan. No en ole kyllä ikinä tavannut sinua. Fredon. Fredo, Frederik. Fredo sattui olemaan matkalla maan ohi, joten hän ajatteli käydä tervehtimässä. Mutta Fredon lähestyessä hän näki jotakin, joka vaikutti oudolta. Suomen pääministeri. Näytti aivan siltä, kuin maalla olisi kuumetta. Koska Fredo oli matkailut avaruudessa paikassa jos toisessakin, ei ollut kummallista, että hän oli nähnyt vastaavaa aiemminkin. Bieber, hän päätti laskeutua ja kertoa Josefinalle, mitä oli tehtävä. Shit is going down. Ei, mutta sehän on Fredo. Siitä on tosiaankin pitkä aika. Niin, se ei kyllä ollut ihan eilispäivänä. Vai oliko? Ehkä se oli semmoista 48 tuntia sitten. Minähän matkustan niin paljon ajassa ja paikassa, mitä? Että ehkä se kuitenkin oli eilen. Tai huomenna. Menee vähän sekavaksi. No miten mä tunnen, että jos mä tapasin vasta huomenna, nigga? Aiotko viipyä pitkäänkin? Tiedätkö, olin aikonut vain pistäytyä ja pyytää saada päärynän tai pari. Pyydässä. Mitähän kasvaa vain täällä maassa. Ja ne ovat niin hyviä. Hyviä! Mutta kun lähestyin maata, niin näin jotakin. Joten minun on varmaan jäätävä hetkeksi. Näin selfie kulttuurin. Niin, sepä kivaa. Mitä sinä sitten oikein näit? Itse asiassa se ei olekaan niin kovin kivaa, Josefina. No mitä helvettiä? Rutiini kalibrointia suorittaessaan avaruusalukseni havaitsi, että kasvihuonekaasujen määrä ilmakehässä on viime aikoina huomattavasti kohonnut. Tämä on propagandafilmi. Tai viime aikoina ja viime aikoina, sanotaan viimeisen 100 vuoden aikana. Oh tai my sinne God. Päin. Vai niin? Kuule, ymmärrän tästä kaiken. Nyt en yhtään ymmärrä, no, mitä sanot. Oliko tuo kenties jotakin avaruusmurretta? Huokut se mua, bitch? Ei. Annas kun se oli ihan selvää suomen kieltä, vitun idiootti. Että maa toimii kasvihuoneen tavoin. Koska kasvihuoneen seinät ja katto ovat lasia, sinne tulee aurinkoa oikein lämmintä. Mutta lasihan pitää huolen siitä,
ettei lämpö haidu ulos. Okei. Okay. Okei. Käsiseiniä ole. Ei. Miltä sekin näyttäisi? No ihan vitun litiltä. Ilma tai ilmakehä, joksi maata ympäröivää ilmaa kutsutaan, koostuu erilaisista kaasuista. Jotkut niistä toimivat niin kuin kasvihuoneen seinät. Wake me up when this conversation is over. Maan ympärillä on siis kasvihuonekaasuja, joiden ansiosta lämpö ei häviä kauas avaruuteen. Kauas kaukaisuuteen. No on tosi fiksua. Se on oikein hyvä. Muuten maassa olisi jääkylmää. Ai se! Sinähän sanoit, että ilmaan on tullut enemmän kasvihuonekaasuja. Onko se suunnilleen niin kuin kasvihuone, jossa on paksummat lasit? On. Juuri niin. Mutta miksei se sitten ole hyvä asia? No bitch, because we're dying here. Siksi, että nyt saattaa tulla liian kuuma. Tolmio päivä. Kaikki maan asukkaat, niin eläimet kuin ihmisetkin, ovat tottuneet siihen, että täällä on vuodesta toiseen suunnilleen yhtä lämmintä. Mutta tervetuloa Suomeen, jossa on vittu 20 kesällä 20 talvea. Monia asioita, joita emme ole ottaneet huomioon. Voi ei! Esimerkiksi täällä Pohjoismaissa talvista saattaa tulla lämpimämpiä. Suomi mainittu. Niin, että lumen sijasta sataa vain vettä. Yeah. Eikä! Ei lumisotia! Ei pulkkailu! Ei sotia! Ei käy! Maahan on sairas! Niin. Maahan saattaa lisää aseita ja vihamielisiä. Voi tosiaan sanoa, että maa on saanut kuumetta. Voi, se ei kuulosta kovin kivalta. Muistan, kun Justin minulla oli kuumetta, eikä se ollut yhtään hauskaa. Nauroin koko päivän. Minäkin. Ei ole yhtään kivaa olla sairaana. Saitko jotakin lääkettä, kun sinulla oli kuumetta? Sain. Ja sain buranaa. Syökää buranaa! Elokuvia. Ei se niin kovin pahalta kuulostakaan. Mutta toisaalta, jos et olisi saanut lääkettä, jäätelyä ja lepoa, niin et ehkä olisi tullutkaan terveeksi. No en mennä siitä jäätelystä varmaan ollut kiinni. Okei, meidän on keksittävä eri tapoja auttaa maata. Kukaan ei voi tehdä kaikkea, mutta jokainen voi tehdä jotakin. Tuo on oikea asenne, Josefina. Asenne ratkaisee! On kyllä hyvin suuri, mutta ajattele, jos kaikki auttaisivat kotiseudullaan. Silloin saisimme varmasti paljon aikaan. Ja sinä saisit pataan. Mitä minä voin tehdä? Joo, nyt keksin! No niin. Minähän voin remontoida taloni. Niin, ettei se vaadi yhtä paljon energiaa. Okei. Okay. Silloin en vaikuta päästöihin maassa yhtä paljon, vai mitä? Silloin minun on opittava lisää ympäristöstä ja energiaa. Koulun penkille siitä. Tarvitsen rakennustarvikkeita talon remontoimiseen. No voi pers. Voitko auttaa? Napsauta jotain näistä esineistä, niin aloitetaan. Mitä esineitä? Siis, mitä sä haluat, mä teen? Tämä on minun hieno taloni. Ajattelin, no, että tekisimme paskana, talosta melkein ilmastoystävällisen, niin että se kuluttaa mahdollisimman vähän energiaa. No talo tulee muuttumaan sitä mukaan, kun remontoimme sitä. No, niinkö talon meinaa? Talon sisällä ei ole niin paljon tehtävää, enkä sitä paitsi ole siivonnut. No voi ei, oot sä joku meidän mutsi vai? Liikkeelle pelaamaan jotakin. Tai napsautetaan jotakin muuta täällä ulkona. No herra jumala, mitä mä painan? Tämä on minun hieno taloni. Joo, joo. Se on minun vajani. Sinne kerään kaikki tarvikkeet, jotka voimme voittaa pelissä. Niin, että voimme tehdä talosta ilmastoystävällisen. Siis mihin sä haluat? Joo, sitten lähdetään! Okei, mä skippasin tähän perkkeleen alienin puheen perheellä.